On kello 5, kun varhaiseen kaupasta maitokannuineen käy kotiin muumipeikko pien. On pitkä taival metsätien, puut kolkon korven kohisee, kun tuuli ähkyy huokailee. Yö vaihtuu aamun hämärään, vaan kuinka sitten kävikään. Mori no hazue ni demashita. Muumin troolu wa asatsuyu ga kirameku hana tachi no naka ni sotto suwarimashita. ちょっぴり足が疲れてきたのです。あれ?丘に飛び出てるのは何だろう?かわいいつぼみ?きっと僕のお家の煙突だ。Vältetä laasai, vai piässä nisaläippen mehkijuhkat. Tämä enää tja herskostallat. Moos on tekeava, mai kaattat. Välkomna saun. Hei, ahaa. Här har vi mjölken, det var bra. Nu tar vi vasili ett glas och gör ett gull och mjölkkalas. Kom in i huset, lilla vän. Vad tror du att det hände sen? Mais que ce chemin était effrayant et long, avec le vent qui soupirait et qui sifflait à travers les arbres sombres de la forêt. Le crépuscule allait bientôt envahir le sous-bois. Et que crois-tu qu'il arriva? I think a shell, a rose, a fresh-baked bun. Oh, I'm so glad to see my son. And gorgeous milk, there's milk galore. Now guess what happens? Just once more.